suun. Ei. Siis ennen kuvaamista. Ei. Sen takia se on paska. Sitä pystyy sitten editointivaiheessa, sitä pystyy zoomaamaan. Sitä mä tein, se vaan katkaisin sitten sen videon, että sitten tulee vähän sellainen pätkivän näköinen. Tein, kun mä sitä pätkisin videota tein, niin mä siis katkaisin sen videon ja sitten niinku leikkaa sitä. Niin kun se leikkaa, niin sitten se tulee lähemmäs. Mut se näyttää vaan sitten tyhmältä, jos mä olen sellaisen niinku kokonaan. Kyllä, jos Thank you.
on Fridaykin. Thank you.